No niin, aloitellaan laturin irrotusta. Tuo kiinni. Tällä erää ensin akun kenkä irti. Tosiaan laturi alkoi sen verran jo rahisee, että parempi vaihtaa nyt ennen kuin sitten jossakin tuolla pellolla leviää tai tien päällä. Kun sehän on, että vesipumppu ei pyöri. Jos, no saattaa se siivikonkin särkiä, jos remmi hyppää ja lyö jotenkin oikein mahtavasti jummiin, niin siivikkokin voi ottaa itteensä. Tuohon pitää kyllä joku, tätä ei saa nyt niin kauas. Kumi päälle. Laitetaan tämmöset. Tommonen korkki siihen ja sitten vielä teippirulla, niin nyt siihen ei pääse kenkän laskeutumaan päälle. Joo. Kylkipellit. $13 millin räikkä. $14, $13. Saanpa vähän jatkoakin tuo. Niin ja tämäkin se pitää ottaa irti. Ainakin oletettavasti ei pitäisi nyt aivan hirviä projekti olla, kun se on heti tossa tuo laturi. Mutta senhän sitten näkee, kun se alkaa vastustaa. Ja sitten niin ja pitää sinne vaihtaa tuo. Mun mielestä tuo Kappasen osti uuden remminkin. Tämä, onkohan se tämä? Yksi näistä hihinapyöristä niin pitää kans vaihtaa. Rallattelee melko ikävästi. Tämä nyt on aivan kaput, mutta mikä tämän muovin funktio tässä on? Tämä nyt on vähän ees. Se on vaan tommonen. En tiedä mitä hän tekee, mutta hän on sinne laitettu. Sitten oli 15 millinen ja saahan tällä löysyttyä tuo remmin kiristin ja sitten joku poraanterä sinne. Oi. Missä meillä on terää? Mahtuu. Ei siis. No moi Hillu. Mitä Hillevi? Nyviharmosta säästääpä akkua. Olen tyhmä, sehän on tässä päällä se reikä. Eikä. Jäätkö? No jäihän se. Huippua. Upeetaa, mahtavaa. Oliko? Ei vittu, täällä on näitä. Ihan hyvä, mutta vaan väärä pyörän kimpusta. On tuokin vähän väliä, mutta otetaanpa takaisinpäin. Ja mennään tuonne oikean pyörän kimppuun etes.
tältä puolelta sama homma. Pellit pois. Jamma jamma joo. Oo. Jamma jamma joo. Oo. Ai niin, täällä oli vielä tuommoinenkin. Pelti. En tiedä mikähän tämän niinku funktio on, että kai se jotain suojaa. Tämä on väljä. Tuo... Mitä vittua? Tämäkin on vaihdettu vasta ja... Kuuluuko näissä olla sitten tuommoinen väly? No mitä? Mitä paskaa? Mahdutko sinä sinne väliin? Eihän ois kiinni. Tutti. Otanpa nyt tommonen. Kyllä tässä ropina tuntuu ja tässä oli joku paksumpi. On aivan silmiin nähe on välijyyttä. Katsotaanpa sattuko oikeanlainen. Joo! NSK Poland ja mitä meillä täällä on? Turkey. En tiedä. Turkkilainen laageri oli vanha. Ja sitten laitamme uuden tänne paikalleen. Otappa sinne kierteelle nyt. Ottihan se. Ei tuossa samanlaista välystä ookko. Muussa muis. Noin. 1/2 job complete. Sitten mennään ihmettelee, oho, tuota latuuria. Koitetaanpa saada sieltä johdot irti. No, ootko näin nyt edes 8? Tämä ensin. Ja sitten sinä. Onko sinä mikään johtaa? Katsotaanpa kuinka käy. Käykö kuinka? Onko näin, että on näin lujas? Ei sano mitään tämä. Olillako? Ei puhettakaan. Perse. Ovat muuten lujas. Menee tämä lähtee punnelle. Tässä on jo valmiiksi punnella, mutta menee poikki kun tuolla vääntelee. Tuo iso machine ei kyllä mahu tuonne väliin. Että voi joku minkälaiset sulukeiset tuli tästä. Kas kummaa. Eikä pyörinyt edes läpi vielä. Alkupuraisu tuolla ja kokeillaanpa. Saisko Ratisfactionilla? Noinhan se lähti. Otetaanpa hänet vielä siihen ja alapuoli. Sinä ootkin hauskan oloinen veijari, voi joku. Vittu, että on kyllä, aha saatana. Saatana mikä rotankolo on tämä. Eihän vittu nyt oo todellista. Mutta onneksemme tämä ei ollut edes näköjään hirviän lujas. Ehdin jo säikähtää. Mä muista oliko se massikasa vai missä ne oli. Niin
oli kyllä niin saatanan lujas, että vain paltras. Tai pikkujuntiksi, ihan sama. Josaakin. Tämähän oli aivan peas of kake niin sanotusti. Sitten otamme ylemmän Bultsonin. Ja kas kummaa, meillä on laturi irti. Vai onko? On. Nyt pitää kyllä perehtyä näihin kytkentäjuttuihin. Tuohon nyt tulee se, onko se nyt joku heräte vai mikä onkaan se pikkupiuha, mutta täällä on 2 napaa. Ja tuossa toisessa 1. Mitä nämä on? P2+, P1+. Ai joku, jos pitää alkaa jotakin saatana hyppyjohtoja kirittelee. Tälle sähköekspertillekö sähkö on tiedosta, että sähkö on sinistä ja käy kipiää, niin eli P1+ ja P2+, niin pitäisi olla silleen vaan, että siitä niinku toiseen tulee akun virta ja toisesta lähtee sitten niinku lisälaitteille niinku vissiin valloille ja muille. Mutta mä mittaan kumminkin nyt varulta, että ne nyt on varmasti kytköksissä toisissa, että ohmeja katsoa siitä, että on kyllä ohmeja minkä verran. Mitotaanpa ohmeja. GoProssakin hurjat 16 pinnaa akkua. Tuolla on ohmeja. Moro. Alkuun sua pelottaa, kun ämpäri lensi. 0,1, eli ne pitäisi olla siis samaa rautaa nämä. Mutta nämä on siis kytköksissä toisiinsa. Eli, no niin, olin melkein 100 varma, kun tähän, ui, mitä, älä kaavu. Laturin päässä, mihin tulee tuo kiilapyörä kautta vapaa kiilapyörä, ei mikään kiilapyörä, hihnapyörä. Ja siinä on se vapaa kytkin. Niin täällä päässä on tämmönen tihiäpoorinen. No niin, oli ihan varma, että meillä ei ole oikean kokoinen tämä, mutta kappas kehveliä. Siis tämmönen. Kumminkin, mutta sopii. Saa tuon smutterin tuosta auki. Mutta tässähän on nyt vaan se, että kummipäin tämä tulee. Että kyllä mä veikkaisin, että se tämä paksu pää tulisi tuonne laturiin päin. Näin mä ainakin, mulla on semmonen fiilis. Voiko tämä tulla näin? Siis mitä helvettiä? Tulee kyllä todella vähän tuohon kierteeseen tämä. Ei nyt saatana. Miksi pitää olla tämmösiä HC-juttuja, kun ei saatana normaali ihminen. Siis tänne päin lyö vapaakytkin niinku tyhjää. Ei ainakaan laturi lähde pyörimään. Ja toiseen päähän, ei mitään vittu paskaa. Mitä tämä nyt on? Entä tänne päähän? No nyt pyörii. Aha. Mulla oli varmaan väärinpäin tämä. Onko nämä vaan tämmöiselle auvaamelle tehty nämä ulkokehän poorit tähän? Mene ja tiedä. Helangor! Mitä vittua saatanan perkele? Helvetti! Hetki. Tuottaa haasteita hän nyt. Tässä nyt vähän kuutioin tätä hommaa, että mikä tässä on homman nimi, niin sehän on tämä vapaakytkimen pää. Tässä tämä poori, niin sille kun vapaakytkimelle pitää olla oma työkalu, millä se kiristetään kiinni, että siinä tulee niinku tämä kiristystyökalu on semmoinen niinku holokki periaatteessa, missä on tämä poori ja sitten kanta, niinku pulttikanta, että saa avaimella kiristää ja se tulee sitten semmoisen niinku akselin läpi, missä on tämä pikkupoori, mikä tulee tuonne, mikä pitää laturiakselia kiinni, niin mulla ei ole semmoista avainta. Että millä mä tuon, periaatteessahan se nyt voisi silleen,
En tiedä kuinka hazardia homma, että tuosta vaan jollakin tuo siivikkolukko ja tästä kiristää sitä, mutta kun ei ole saatanaa tuohon avainta. Ja sitten vielä kokkeilin toisaalta, että soppiko tämä lätkä paikalleen tähän tämä peitelevy, niin soppihan se, mutta ei saanut ehyenä pois, niin pitää tämä joku liimailla joku paska tuohon päälle, ettei mene tänne vappaakytkimeen pölyy. Ja sitten menee vappaakytki särki. Niin meni tuonkin tuossa pistämään paskaksi. Minä ihmettelen, mistä mä saan avaimen tuohon, että mä väännän kiinni. No nyt siellä uusi laturi olla möllöttää paikalla ja kutakuinkin ainakin silmämääräisesti näyttäisi, että pitäisi olla kiila. Tai tuo, miksi mä sanon kiilapyörä? Hihnapyörä samassa linjassa, kun vähän jänsketti, että sattuuko samaa. Ja uusi remmi olisi pitänyt muistaa ottaa, mutta mennään nyt vanhalla. Kumpi näistä oli se 1 ja 2? Tuo on 2. Light me up. Mä ajattelin testata sille, että mä laitan kummankin omaan paikkaan. Se on 2 näitä. Kumpikin pitäisi olla kyllä samaa. Paska, eikä sen ainakaan. Jos ei lattaa, niin sitten ei lattaa. Sitten vaihdetaan johtojen paikkoja taas. Mutta katoppa, kun ei anna kaapelit perään, niinkö? Vittu, tämä on aina kyllä semmonen saatanan työmaa. Missä se on se? Niin. Tämähän nyt kyllä menee tähän oikein nättiin tämä toinen. Vielä tälleen ihan vituullisen kyllä perkeleen pöljästi, että voiko tuolla olla väärinpäin tuo laturi? Ei voi olla väärinpäin. Sitten olisi kiinapyörä väärällä puolella. Mutta kun ei nämä johtojen paikat, niin ei passaa kyllä ei saatana niin saatana samallekaan seudulle. Voi vittu näitten kanssa. Tykkäisköhän tuo just tuon johon pyörättää tuolta eri puolelta tuo johtonipun. Sarjassamme nopeat ja helpot asennukset. Eihän tämä kovin paha ole, mutta tekee pahaa nämä saatana. Se ei kyllä hirveästi varmaan takaraivua kummempaa nyt näy, että otetaanpa tähän pause. Ei. Aletaan olleen siinä vaiheessa, että saadaan tehdä koekäyttö. Siellä on nyt laturi paikallaan, remmi on paikallaan ja menee oikeita pyöriä pitkin. Sitten johtojen kanssa meinasi olla vähän apinointia. Siinä on niinku liittimet vähän niinku väärällä laitaa, mitä tuossa bossilaisessa, niin piti vettää tuolta imusarjan putken toiselta puolen tuo 1 kaapeli ja vähän silleen hiinettä yltää. Mutta ylti. Mutta ei ollut ihan silleen niinku, että suoraan vaan nakata samalta urilta, että vähän piti ätistä noiden johtojen kanssa. Mutta nyt akun kenkä kiinni ja testaamaan mitä se sanoo. Sanooko mitään? Alkaako vouvaako kuinka hirviästi tällä kertaa? Ja vähän luulen, että syyllinenkin löytyi noihin, miksi kun mun mielestä se tuopa pitää tuo milkkari ottaa pois, tulee ennen kuin täräyttää käyntiin, ennen kuin saa kaivaa tuolta tuulettimen siivikosta. Niin noista hihinapyörien, niiden ohjainrullien sitä laakereilta on lentänyt, no eipä jäänyt kiinni. Pölysuojat helvettiin, niin hyvin iso. Mitä tässä nyt tapahtuu? Kiristyykö tämä vai ei? Niin sen takia varmasti menee noita pyöriä, kun ne joku sanoo, että kun ne ei kestä, niin sieltä on lentänyt ne pölysuojat huitsi helvettiin ja se on suoraan se laakeri siinä ottamassa vastaan sitä
pölyä ja paskaa, mitä tulee tuulettimen läpi, niin ei ole varmaan ihan hyvä homma niille pikkulaakereille. Mutta nyt rämmäytetään käyntiä ja kuunnellaan kuin se volisee. Ja sekin, että vieläkö tämä lattaa. Ja nyt se jäi se milkkari sinne päälle. Harva pää. Ota se tuo. No mutta onpas hän hiljainen. Nui, ai että kävipä kivan tasaisen kuulosesti, että ei kuulu mitään ylimääräisiä satana surinoita ja sirinöitä ja volinoita ja ulinoita, niin remontti onnistui. Ja ainakin tuo hyvä, kun tuossa kiinalainen tupakasytytin laturi, mistä saa monta uspia pois, niin siinä on volttimittari, niin 14,4 tuli sinne, niin lattaa myös. Ei tarvi erikseen mittoa. Oi. Ja tämä ajateltiin tämä vanha laturi, niin pitää tämä ottaa säilössä ja laakeroida uusiksi. Tämä on varsinkin nyt joo, kyllä se rohisee aika riskistikin tuolta. Joo, nyt peltejä kiinni. Tiluliuli, nyt se on auki ja nyt se on kiinni. Ei kuulu enää sitä vonkuta. Ei, kuuntelepa. Laakeri ääntä ja diotit ääntä ja kaikki ääntä. No kyllä se oli aika vain. Kyllä se oli. Hirviä rami. Niin joo. Tämä Ja on varalaturi. no onpahan parhailla. Tämä on liian iso tuo. Paljonko se on tuossa pikkusessa? Muistaakseni 90 amperia. Tämä on iso Ai koko. se on niin paljon. Täällähän se jossakin pöydällä siellä on ollut 6 kausia. Onko se on kans ollut laakeroitavana? Sehän se on. Siihen on jo osatkin tilattuna. Siihen viereen. No niin tuo. Niin se on noin paljon pienempi. Niin, liekö menneet hukkaan. Siihen on sekin täällä ollut se. No tämähän on muovia. Muoviritiilä. No mikä siellä nyt? Remonttityökalujen järjestelyä varten valaamis. Ja kiitti jos katsoo tänne asti ja muistahan tykätä videosta, tilata kanava, jaa vielä eteenpäin. Ei mitään, kiitos ja anteeksi. Palataan seuraavassa videossa. Se on moro.